Hyvää huomenta. Nyt muutama yö nukuttu täällä Kreikassa ja herra isä viime yönä sain nukuttuun kunnolla. Kaksi viimeistä yötä mennyt ihan reisille jostain syystä. En ymmärrä mistä lie johtuneen, mutta mulla on vahva epäilys siitä, että se johtuu tästä uudesta boosterista, mitä on käyttänyt, koska eilen treenatessa en tosissaan käyttänyt tätä boosteria ja pystyin nukkumaan ihan kokonaisen yön heräämättä. Ja Testo Timo vetäisi eilen, tai mä sekoitin sille kahden scoopin setin, ja se nukkui tunnin viime yönä. Se oli pyörinyt 3 asti yöllä, ja sit se oli lähtenyt menemään kaupungille, kun se pelkäsi, että sen sydän räjähtää. Sanotaanko näin, että se boosteri oikeasti toimii, se potkii silleen, että meinaa hattu lähtee päästä, mutta ehkä nyt on tullut huomattu, että se on, no, tupla-annoksella se on aivan liian vahvaa, siis se on oikeasti aivan liian vahvaa, että tää ei ole paskapuhetta, vaan Timokin eli oikeasti melkein pelkäs henkensä eestä, koska se potki niin kovaa, että no, ei se nukko yhden nukuttu jo, et kannattaa aika varovasti käyttää sitä. Ehkä se ohjeistuksen mukainen yksi kuuppi, niin se on ehkä ihan riittävä. 2, niin pistää isommiehenkin aika sekas. Ei mitään, tää on Kreikassa 3. päivä nyt ja ollaan just myös aamupalalle. Kello on 8 aamulla ja joo, aamupala nielu ja pikkasen annetaan sulaa ja lähdetään iske salille aamutreeni. Ja mitäköhän muuta mä tässä sanomaan. Eilen niin oli ihan mukava päivä, reenaantiin ja pyörittiin vähän ympyryä ja käytiin meressä uimassa. Ja mä ajattelin, että mä joka toinen päivä kuvailen vähän se, että joka päivä ei tarvitse olla kameran kanssa, niin vetästään vähän aamupala. Olen syönyt aamupalaa hieman huonommissakin maisemissa, kuten joka ikinen päivä himassa Suomessa. Aamujumppaa ei kehtaa vetää ihan mitään superöveri aamupaloja, koska mä veikkaan, että me mennään, jos minusta riippuu, niin muutaman tunnin päästä salille. Pitää antaa vähän rahoittua paikallista aamupalapöydästä hiilihydraattia, proteiinia, rasvaa ja lisää hiilihydraattia. Aika yksinkertainen perussetti. Perushotelli aamupala Kreikassa aika hyvin samankaltainen kuin oikeastaan missä tahansa muussa turistiryysä maassa. Kananmuni ja valletaleipää ja pikkasen jälkkäripullaa. Tänään rentaa rintaa sekä ojentajia sekä olkapäitä. Luultavasti hyvin tiivistetty rinnalle pari liikettä, olkapäälle pari liikettä, ojentajalle pari liikettä. Uskoisin, että selviämme treenistä noin 45 minuutissa ja sitten katsotaan. Tässä ollaan pari päivää oltu pikkasen niin kuin nollattu vaan, niin katsotaan, jos tänään tehdä tässä jotain aktiviteettia. Kiitoksia, Ale. Hyvä, ei mitään, kohta varmaan nähdään salin puolella ja niin edespäin. 12 tuntia. Kissa, sä et saa yhtään mitään. Se on nyt se koditovissa. Tääkö on kodito? Joo.
Oletko sinä mennyt lomakissa? All right, aamupalat imastu sisälmyksiin ja tai ihan pieni sijasta tässä antaa vähän laskeutua. Laskeutuu tuo safka ja sit lähdetään iskemään yläkropan työntävät lihasryhmät. Mitäs mieltä, Timo, oot niinku ihan tolleen henkilökohtaisesti tästä PPS-opin uudesta treeniboosterista? Uskotko sen piristävän vaikutukseen vai onko placeboa? Kyllä mä uskon. Eli Timo uskoo vahvasti omalla kokemuksella, että kyllä se toimii, mutta niin kuin tuossa jo aikaisemmin sanoin, nyt sitä on nyt kokeiltu useamman päivän ajan ja suosittelemme selkeään varovaisuuteen aineen kanssa. Jos et ole tottunut piristäviin aineisiin, niin suottaapi olla silleesti, että ei hirveästi nukuta öisin, kun tuota käyttää, joten alussa taisin mainostaa, että vetäkää suoraan 2 kuppia, niin nyt aion mainostaa, että aloittakaa sitä yhdestä. Mitä sä sanoit? Kuvaaks? No nyt mä kuvaan. Itse. Olisiko löytyisikö jonkinnäköistä poseerausta tälle ihan kävelyposeerausta? Sieltä tälle. Pistähän Aleksi joutuu laittamaan nyt uudestaan. Joo. Ei vaan molemmat, kato. No niin. Sieltä, hyvä. No niin, mutta itse asiaan, niin päivä numero 3. Treeni numero 3. Joka päivä ollaan oltu jumppaamassa nyt ja vedetty ihan single treenejä. Kyllä me tossa meinattiin jopa niin rohkeaksi heittäytyä, että otettais joku päivä tuplat, mutta tänään ei pysty. Kello on jotain varmaan, mä veikkaisin 9:10 väliin. Dallataan kohti salia ja vedetään treenikierron viimeinen treeni. Rinta, ojentajat, olkapäät. Ja sen jälkeen ollaan kroppa treenattu läpi täällä Kreikassa ja pidetään varmaan 1 välipäivä ja tehdään sama temppu uudestaan. 3-aikoisella ohjelmalla kyllä pelaa. Mitäs muuta suunnitelmia ollaan vähän hierottu tuossa noin päivälle, mutta ei niistä vielä sen enempää. Puhelin soi, täytyneen ilmeisesti vastata. Suomalaiset auttaa ulkomaalaista hädässä, jätkät työntää autoa käyntiin. Työntäkää! Harder, faster! Yeah, buddy! Kolmas kerta samalle salille. Kolmas kerta, kun eksytään sinne mennessä. Ja ei se tosissaan ole ehkä kuin kilometri tosta meidän hotellilta, mutta. Mikäs tässä? Hieno keli. Aurinko lämmittää. Linnut laulaa. Ei mulla ainakaan mihkään kiire. Täällä jengi ihan ressaa turhia. Eli tässä on tätä yläkertaa. Täällä on enemmän pakkalaitteita. Täällä oli suuri osa kaikista jalkalaitteista. Ja sitten kun mennään alakertaan. Tässä on itse herrasmies, kuka itse reenaa tällä salilla. Aika kovas kunnossa ja tässä on itse omistaja David. Hyvä. Alakerrasta löytyy sitten pukkaria ja sitten tämmönen vähän hooseempi puoli, missä olisi enemmän vapaapainoja, mutta ehkä aika kehnosti niitäkin meikäläisen makuun. Tämmönen luola. Pieni jumppasali. Ja täällä on bunkkarit. Okay. Lämmittelyt lämmitelty.
Nyt aletaan tekee vinopenkkiä Smithissä. Vinopenkkiä Smithissä ja yöllä pudotuksella let's go.
Aamujumppa, jumpattu ja lyhyt, tiivis, ihan hyvä setti. Tämmönen vähän aavistuksen lomapumppailuksen tää menee ja ravintolepo ja rytmit sekaisin, niin ei oo ehkä ihan terävimmässä kunnossa, mutta ihan hyvän pumpi ja varmasti ajoo asiassa kyllä reeni. Nytten hotellille pikkasen keräämään itse varmaan pienet aamupäivä unet ottais. Ois sitten skarpimpana uuteen päivään. Ei siinä mitään. Katsotaan mitä me tänään kehitellään. Let's see. Mikä? Ihan sama. Alright. Käytiin hotellihuoneella vähän pikkasen nollaamassa. Yritin ottaa pienet päikkerit, mutta ei täällä pysty nukkumaan tälle päivässä aikaa ainakaan. Nyt meillä oli semmonen suunnitelma, kun tänne reissuun lähettiin, että me tullaan podaamaan tänne. Se on se pääjuttu. Mut sitten, kun olemme nuoria kavereita ja tykätään kyllä välillä pitää hauskaakin, niin mietittiin, että yksi päivä me uhrataan sille, että me lähdetään vähän ulos ottamaan pikkasen rennosti. Jos sinne nyt kalja tai toinen maistuu, niin sitten maistuu ja se on elämää, että me ollaan treenitty 3 päivää putkeen, niin me huominen päivä levätään, joten sen voi viettää sitten ihan altaalla norkoilemaan, joten sinänsä ei tarvi olla ihan parhaassa iskussa. Suurin piirtein on puolilla päivillä ollaan nyt, se on varmaan jotain 12 yhden välissä. Tässä tultiin biitsille ja testotimo on nukkumassa hotellihuoneessa. Se ei nukkunut viime yönä ollenkaan, sillä vedettiin iltareenit, niin se treenibuusteri pärisi niin pahasti, niin se ei saanut nukuttua koko yönä, niin se nyt jää vähän sinne latailemaan akku, että jaksaa tänään sitten vielä tehdä jotain. Me ollaan täällä näin oikein kaunissa maisemissa. Pikkasen maistellaan paikallista olutta ja jutellaan niitä näitä ja nautitaan elämästä. Tämmönen keikka. Jusso. Ai. Kylmä. Kyllähän se kaikki tietää, että eihän tää hyvä idea on, mutta tarviiko kaikkien ideoiden aina olla niin hyviä? Tarviiko niitä olla hyviä? Ei todellakaan. Ei todellakaan. Arvoinen kuningasideat lähtee maidosta. Niin. No, se on ihan mitä. On sieltäkin varmaan hyviä lähtenyt, mutta tätä pitää silloin tällä harrastaa muistaakseen sen, että miksei tätä harrasta useammin. Kyllä näin on. Okei, me tilattiin tommonen ämpäri tässä porukalla, siinä on 10 olutta ja tommossa jääsankossa ja meillä ei ole harmaatakaan aavistusta, että tähän kuuluu selkeästi semmonen pieni haaste, että se pitää se ämpäri kaataa sitten toisen niskaan, kun se on juotu tyhjäksi, joten ei tässä auta mitään muuta. Alex suostuu uhrikseen, niskaan kaadetaan kylmät vedet. Okei, it's chill. Okei, mä kaadan täältä näin. Sit lähtee. Tuntata tulee paljon!
buddy. Ice bucket challenge done. Ice bucket challenge done. Tänne ei paljon levinnyt, mutta mä olisin tohon jatkuun. Joo. Ei, toi on täysin eri asia kuin se, että niinku et... What a fuck? Okei, tota, homman nimihan on semmonen, että seuraava sankko on tyhjä ja Alex haastoi minut tähän haasteeseen, joten tota... Real deal. Kylmää vettä, meikäläisen niskaa ei maha minkään. Haaste on otettava vastaan tai sitten saan nössön maine. Arvatkaa vaan kahdeksi, että vitu hitaa sitten päälle. Jolen kautta vitu hitaa sitten päälle. Joutu menee vaan niinku tuoli päälle tähän näin. Niin. Hei, saanko mä ottaa mun kortit pois? Hei, kengät jalkaa, vittu. Mulla on kengät jalkaa. Nyt tulee vaan... Nautitaan. Se jatkuu vielä aika pitkään. Brain freeze. All right. Tämä hyvin nää kuvat. Ei kuin nää juomat. Yes, kippi se kulaus. Ai. No on oikeesti hyvin. No ei. Oi. Kai te tajuutte kissat, että te ette tuu saamaan yhtään mitään. Tämä on meidän proteiini. Tämä on meidän proteiini, ei teidän. Kato, mulla on pikku lisää. Tämä on meidän proteiini, ei teidän. Hyväksykää totuus. TVOta ja tota, testitoimme, mitä sille tehdään? No niin, anna mennä. No niin. Koko matka! Yeah, buddy! Yeah, buddy!